Se on ihan sikakova. Kuka Markus? Markus Terminaattori Lampisen ottelupalkkio haukkaa meitä iso osa meidän seuran jäsenien lahjoituskyvystä. Hei tytöt, millä tästä tuntuu, kun teidän seuran Terminaattori lähtee ottaa ensimmäisen ammattinyrkkeilymatsin? Hei, se kuulostaa Markuksesta. Se on ihan sikakova. Ne on ihan sikakovia. Tähän säästöpossuun voi sitten lahjoittaa Terminaattorille. Vaikka jos ei muuta, niin vaikka Hesburgerin alle kuponki. Se on kyllä sikakova. Sano Terminaattori vaan.